Hey, baby, I got. Okay, a lot of you. Hey, bastard. We are a guy passed out us. He's still like that. Get it, damn you. Oh! Hey, you grew up, Mr. Rinka. Oi, boy. So oli tarkoitus niinku venyttää niinku jalat tonne, et ne menee, mutta eihän ne venny. Näin jo. Tää on ihan tuttu kaikille. Joku voi halu kokeilla ja haluaa. Mut eihän se mikään pakko tietenkään ole, mutta mulle tää kyllä tuo hyvä mieli tää liikunnan lisäs. Noin. Mukaan vaan. Näin. Näin. Sitten oli jotenkin täällä pitäis jalat. Sitten tähän pitäis keinoa tällä. Vittu ku on vaikeet. Ja pitäis sellainen keino, ettei vittu mene sitä tahansa. Oi jalat vaikeet! Ai vittu! Täällä pitäis laittaa kärit taskua sit. Hypätä. Ja hypätä. Ja hypätä. Ja sit hypätä. Siinä oli tämänkertainen jumppaja. Ei oikein varsinkaan siinä yhdessä niinku, kun kokeiltiin, niin se tasapaino oikein pysynyt, mutta ja vähän röpettikin siinä yhdessä kohtaa. Se oli kyllä ihan vahinko, mutta ei pitänyt sen laittaa. No. Ensi video sitten vaan ja moi!